Tässä on kauniita helluntaiaamia, aurinko paistaa ja vesi virtaa mahtavasti. Lounaskoski kohisee alla nelostien. Ja siellä näkyy Lounaskosken uimaranta. Ja matkailijoitakin on jo paikalla, asuntoautoja. Rautatiesilta, joka on remontin alla. Kuhina on kovaa. Autot yllä kulkee. Yksi aina henkilö tuli vastaan täällä rannalla. Niin kaunis on meillä suvi. Ja se moneen koukkuun saa. Niin turisti usein on matkalla täällä. Ja uudelleen jälleen hän taas palaa.